Vaari Oskari. Saatte mitä sen tarvitsee, niin Vaari Oskari. Tuossa Vaari on. Ole. Joo? Kohta ole. Ai kohta on. En ole vielä. Jaa. Se merkkiä on jollain. Niin joo. Marjo! No. Hyvä Marjo! Siellä on keskusta käy. Tästä läpi täytyy. Tutka päällä. Tää on yllättävän hyvin tommosen pojon. Saman kokoisen tähden. Siellä aika tuli muuta. Saatamo se Ervo on samanlainen kamera ja se on aina, se ei onnistu koskaan, mun ääni on niin huono ääni, että se ei ota siihen oikein hyvin kuvaa. Ei ota. Nyt tuli kyllä äänet. Kyllä äänet tulee, mutta ne on niin huonoja, kato, niitä ei kehtaa itse katsella yhtään. Ei alkuunkaan. Se on kato niin aktiivinen se kuvaaja. Se on meillä mökillekin aina kato joka suuntaan, kato se on lähemässä kameran takana. Nyt pääset Ketvisioon esiintymään, kun on ylimpänä koko ajan. No minä voin antaa lausuntoja, kato teidän kaupunginosasta, kato, että minkälaisia ne on. Älyttömän mielenkiintoisia, mutta mä toivon, että teillä menee hyvin. Aktiivinen Kurkiniemessä ei ole minkäännäköistä semmoista. Ei, eikö se ole päässyt vaan meidänkin? Niin. Se meni tyhjän päivän semmoinen homma. Mikä se nimi oli? Toinen saattomaan. Eero. Se tunnettekin ihan hyvin. Sinä tunnet. Sä tunnet ihan hyvin. Sä oot nähnyt siellä. Tunnet hyvin, vaikka en ole nähnyt. Oot sä nähnyt teatterilla muuta? On tietysti nähäkin. Rauli Kaveri. Jos oli ihan näin pieni se ensimmäinen. Kävin Kekällestä ostamassa uusia vaatteita. Ai miksi sulla pois? Anna Jennille. Jääkö tästä muuten vähän? No anna Jennille aina kun se On karkkia. Ja noillekin toisellekin. Tarjoa. Ne on samanlaisia. Ostakaa nyt sinne tänne. Ai teillä on seeraa. En mä voi. No on valmiita. Ei se ole. Ei olekaan. Se pommikin tarjota kaikki. Näistä nyt sitten voi ohjata noita siipirattaita ja tässä on näiden molempien rattaiden
kierroslukumittarit ja tässä on pääkoneen taulu ja tää on tuon generaattorin dieselitaulu siinä. Täällä on sähkömittarit sitten, siellä on nyt 9 kilowattia on kulutus tällä hetkellä. Sitten tulee valokytkimet tässä ja tästä näkee peräsimen asennon. Ja peräsin kääntyy tästä. Joo, tuossa on blogi, eli nyt ajetaan 6 solmun nopeutta ja tällä on ajettu nyt 2212 mailia. Melkoinen matka, yksi mailihan 1852 metriä. Sitten siinä on tutka, tästä löytyy eri mittakaavoja. Ja tuossa on kaiken pienin, eli otetaanpas tuo 1 mailin mitalla. Niin me ollaan tuossa keskellä ja meidän kulkusuunta on tuossa. Nyt ei linjalla näy mitään esteitä. Tässä on Selkisaaret tuossa vasemmalla puolella. Se ottaa kaikki veden pinnalla olevat esteet, veneet ja muut. Sitten näkyy siitä. Tästä sitten käännös hotellin päin. Hymyile Annika, nyt kun saa kuvaa. Ai minne? Alakertaan. Elä sieltä mene. Elä sieltä. Täältä. Katsotaan ne kuvaukset. No äkkiä. Sieltä mennään kotiin. Tannia. Mikä? Annika, tuohon lähemmäs tätä poikaa. Tuonne. Lääkätte myös. Annika, ota poikaa kaulasta kiinni. Jää kaulasta kiinni. Nyt mä pääsen sieltä äitin luo. Katja, älä nyt. Minä haluan kuvata. Tule vaan tänne. Istukaa nyt tuossa vähän aikaa. Tulee jo. Ei lopeta jo. Selkäprofiili on kourassa. Mukin kouras. Mukin tolkulla. Näin. Jokainen ottaa. Koko ajan Ja nyt esittäytyy Ketvelniemen asukasyhdistyksen tämänhetkinen hallitus. Ja ensimmäisenä kannelle nousee puheenjohtaja Leena Panula. Noin. Moi. Ja sitten rahastonhoitaja Seija Myntti. Marja-Liisa Tuomista odottelemme. Tulee. Marja-Liisa tulee sieltä. Näin. Ja sitten Pekka Koskinen, hän on varapuheenjohtaja.
sihteeri Raimo Savela. Ja sitten muita jäseniä vielä Seppo Soini, Seppo Alander, Mauri Tikkanen, lienee pudonnut veneestä. Ei, kyllä Maurikin on mukana. Ja sitten viimeisenä jonossa Hannu Korpeinen. Ja lisäksi hallitukseen kuuluu vielä jäsenenä Paavo Laitinen.